Pääsiäispupot, ne hyppelivät näin, loikin ja loikin ja ruohikossa loikin, loikin ja loikin ja ruohikossa loikin. Soitetaan sitten pääsiäispupulaulua viuluilla. Ja otetaan ensin ihan vapaalla kielellä ja soitetaan äitikielellä eli A-kielellä se loikkimiskohta. Kurkistetaan ensiksi ihan hyvä jousikäsi. Kurkista sieltä pikkurillipyöryläinen, sitten kaverit sinne, kuljettaja siellä ja vielä hyvä koukkupeukku tuolla alla. Ja laitetaan viulu hyvin paikalleen, viulupöytä hyvin siellä. Vaakatasossa ei ole taivasta kohti eikä roiku. Hyvin istuu viulupöytä siellä. Ja otetaan pienellä jousella. Nyt saa olla ihan lyhkäinen jousi, kun meillä tulee loikin ja loikin. Tittaatti, tittaatti. Ja otetaan äitikielen tasolla ensiksi. Lähteepi nytten. Loikin ja loikin ja loikin ja loikin. Pienellä jousella. Sitten soitetaankin loikin äitikielellä ja se pieni ja-nuotti lintukielellä. Lähtee loikin ja loikin ja loikin ja loikin ja hyvä. Eli siinäkin saa olla vielä ihan pieni jousi. Sitten otetaan vapaalla kielellä nyt ihan laulun alusta ja soitetaan ensiksi pääsiäispuput. Ne hyppelivät näin. Ja lähdetään äitikieleltä. Pääsiäispuput, ne hyppelivät näin. Elikkä hyppelivät kohdasta otetaan lintukieli. Hyppelivät näin. Pitkä äitikieli ja tee jousi ympyrä sen jälkeen. Soitetaan pääsiäispupun alusta äitikieleltä. Lähtepi nyt. Pääsiäispuput, ne hyppelivät näin. Ympyrä ja päästään loikkakohtaan. Loikin ja ruohikossa loikin. Huomaat siinä ruohikossa loikin. Käynään lintukielellä. Ruohikossa loikin. Otetaan loikkakohta vielä. Äitikieleltä lyhyt jousi. Lähtee loikin ja ruohikossa loikin. Hyvä. Soitetaan nytten vapaalla kielellä koko pupulaulu ja lähdetään äitikieleltä pääsiäispuput. Lähtee pääsiäispuput, ne hyppelivät näin. Ympyrä loikin. Ja ruohikossa loikin, ja loikin, ja ruohikossa loikin. Hyvä. Ensin voit laulaa pupulaulua ja vaikka leikkiäkin, jos sinulla on pupulelu, ja soittaa tällä tavalla vapaalla kielellä jousirytminä sitä ensiksi. Muistat sen ihanan jousiympyrän noston sinne ja lyhyt jousiloikka kohdassa. Sitten, milläköhän sormilla tätä laulua voitaisiin soittaa? Taidetaan soittaa äiti eli A-kielen ykkös- ja kakkosormilla, kun otetaan melodia mukaan. Soitetaan vielä kerran melodian kanssa se. Tarkistan nyt viulukäsi tuonne viulun kaulalle. Viulu on kuin pöytä ja ihanat pyöreät pallosormet täällä viulun kaulan lähellä. Tässä laulussa tarkistetaan käden paikka 0 ja 1 äitikielellä. Ja sitten siellä tulee myös kakkosormia. Tarkista vielä sekin. Siellä lähtee äitikieli nollasta. Mennään ensiksi se pääsiäispuput siihen asti. Ja lähtee äiti nollasta pääsiäispuput ne. Sitten jatkuisi ykkösellä, hyppelevät näin, hyppelevät näin.
ensimmäinen rivi ja tuonne tuli se jousiympyrä. Lähtee äiti nollasta. Pääsiäispuput, ne hyppelevät näin. Hyvä. Kun päästään loikka kohtaan, laita ihana pallo kakkosormi äitikielelle. Loikin. Ja käyt lintukielellä. Ja loikin. Ja jatkuu ihanalla kakkosella. Ruohikossa loikin, loikin ja loikin ja ruohikossa loikin. Hyvä! Ja nyt mennäänkin koko laulu näillä sormilla ihan sieltä alusta asti ja loikkakohtien kanssa. Katso ensin viulun paikka ja katsot pyöreät sormet valmiiksi. Kurkista hyvä jousi käsi ja laitetaan äitikielelle. Ja lähteepi nytten. Pääsiäispuput, ne hyppelivät näin. Ympyrä. Loikin ja loikin ja ruohikossa loikin. Loikin ja loikin ja ruohikossa loikin. Näin, mukavia pääsiäisaiheisia soittohetkiä sinulle. Heippa!